Stay alive to keep your squad in the fight. Olisiko yritetty sabottaa jostain? Well. Alright, soldier, mark a drop point for your squad and go get after it. Mä en näe. Oikein. Mikä vaan? Mä en oikein kuule sen, että mitkä se on. Ai ei, tässä mun... Missä? Okay. Ui ui ui, ne osas ampuu. Mulla on irti. Tää on tää visibility. Tässä tää on kaupalla yrittää mennä. Yritä vaan. Ota vaikka bloody tai jotain. Tai ei, mä en tarvi. Tos katol, katol! Meni kaupalle nytte. Tässä kakkisi, meni sinne oikealle. Tulee tässä. Joo, no, tuolla on siihen. Talossa on 3 henkeä. Niin wipe. Nice. Oi, kato. Vaippi. Ei ollu vaippi. Leittaa. Enemy tulee. Ampuu mua. Quelqu'un surveille l'escalier. Putain, c'est un des gros mecs qui est dégueulasse, hein. C'est les petits gros, les viseurs flammés gros. Vaippi. Yrittää, ai vittu, mä oon sen. On est bien là. Okei, kiitos. Munaa, on peut faire top 1. En bas, y'a un full plaque, hein, tu viens rien. Pour attaquer, tu n'es qu'un. Gas is closing in. Advise you head to the safe. Flé. Ok, Vinny, s'en face. T'inquiète, t'inquiète, reste ensemble. Basse, va, allez. Yks downi. Tänkkiä. Täysin messiä. Joku pressu. Sin. Oh! Dans l'eau quelque part, je sais pas où. Il y en a pas trop de moi quand même. Ouais, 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 je l'ai vu, j'ai. Derrière, derrière, ça me vise. Un PV. Liikettä, va. Un PV là, Yannis. Un PV là. Va, liikkuu. Sur moi. Et team sur moi. Tu sä olit hyvä. Todella hyvä liikettä. 3 tiimiä, 4 playeria. Un V1, t'es sûr? Sillä ei ollu Chroma Reinfor. Sieltä tulee. Sin. Hyvä. Sieltä tulee. Hyvä! Hyvä, hieno! Nyt oli hieno. Mä oon sun tactical coach. Liikettä, jalat! Huh. Oi.